Tervetuloa ennätyspläjäyksen pariin! Viime viikolla taikuri Tino ällistytti meitä uskomattomalla muistillaan. Meille tuli lukuisia kysymyksiä katselijoilta, että miten Tino sen oikein tekee. Ja hän on täällä tänään vastaamassa näihin kysymyksiin. Terve Tino! Miten sun muistis oikein pystyt venymään tällaiseen suoritukseen? No, itse asiassa kyseessä on ihan vain matemaattinen kaava, eli pakassahan on 4 maata, on ruutu, risti, hertta ja pata, ja jokaista maatahan on 16 numeroa. Eli kun laittaa nämä numerot tiettyyn järjestykseen... Ai niin kuin suuruusjärjestykseen? No, itse käydän tämmöistä, että mennään 5, 8, 7, 12, 3 ja näin edelleen. Ja tietenkin sitten pitää laittaa nämä väärin tiettyyn järjestykseen, eli hertasta mennään patalle parasta. Ruutusta ristiin ja ristiin takaisin herttaan. Tietenkin pitää muistaa, että numerolla 5 ja 8 tulee nämä mustat värit vaihtaa keskenään paikkaa, samoin punaiset. Näin tulee lopulta käytyä kaikki numerot pakasta läpi. Todella oman peräni tapa lehestyä tätä ongelmaa, mutta tuolla ei ole varmaan naista saanut aikoihin. Viime aikana on mennyt aika paljon aikaa näiden korttitemppujen kanssa. Ja siinä on hieno juttu, että on arjotellut, koska Tino on tänään yrittämässä uutta ennätystä. Hän aikoo opetella kokonaisen korttipakan järjestyksen ulkoa mahdollisimman nopeasti. Sekoitetaan pakkaa ja Tino, oletko valmis? Ja Tino, kun sanon hep, voit aloittaa suorituksen. Hep! Viisi sekuntia mennyt, 5. Uskomaton tahti. 10 sekuntia. 14 sekuntia. Meillä on uusi ennätys. Onnea, Tino!